viikon päättää sunnuntai. On viikon päiviä 7. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Niin, viikossa on 7 päivää. Viikos on maanantai ja tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai ja lauantai, mut viikon päättää sunnuntai. On viikon päiviä 7. Matti, ketto, pelasu. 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 Viikos on maanantai ja tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai ja lauantai, mut viikon päättää sunnuntai. On viikon päiviä 7. On viikon päiviä 7. On viikon päiviä 7.